Okei, kiitoksia. Eli ennen kuin aloitan, niin minua pyydettiin lyhyesti esittele itseni. Eli minä olen Peter Johansson, olen astrofysiikan professori Helsingin yliopistossa ja olen valmistunut maisteriksi täältä Helsingistä vuonna 2001. Silloin vielä tähtitieteen laitos oli Tähtitornin mäellä, moni varmaan tietää missä se on. Ja sitten mä lähdin sieltä ulkomaille Englantiin, tein väitöskirjan Cambridgeissa vuonna 2006, valmistuin siellä. Sitten oli 4,5 vuotta tutkijana Münchenin yliopistossa ja 2011 palasin Suomeen aluksi apulaisprofessoriksi, sitten vuodesta 2017 lähtien niin kuin täysprofessoriksi. Nyt lähinnä halusin vähän kertoa tämän tarinan senkin takia, että minkälainen tyypillinen ura tutkijalla, etenkin tähtitieteilijällä on, niin se tarkoittaa nyt joitakin kymmeniä vuosia tyypillisesti ulkomailla, eli se on tyypillinen osa sitä työkuvaa. Ja tänään todellakin aihe siis on mustat aukot, eli me halutaan puhua vähän mustien aukkojen synnystä, elämästä ja kuolemasta. Ja lähdetään liikkeelle, eli vaikka nyt on ilta ja ei olla yliopistolla, niin tämä on ihan hyvä hetki kuitenkin oppia jotain. Niin mä olen tämä vähän ryhmitellyt luennon tyyppisesti. Ja tässä nyt on nämä pääaiheet, mitä halutaan käydä läpi. Ja nämä on nyt värikoodattu, te huomaatte eri väreillä. Sen takia, että jos sattuu nyt tässä pimeässä nukahtamaan ja sitten herää kesken kaiken, niin tietää taas sitten, missä mennään. Eli aluksi käydään läpi tämä, mitä mustat aukot ovat. Yritetään ymmärtää ihan perusasioita, mistä on kyse mustista aukoista, kun puhutaan mustista aukoista. Sen jälkeen puhutaan vähän siitä, että minkälaisia mustia aukkoja on ylipäänsä olemassa maailmankaikkeudessa ja miten ne mustat aukot on syntynyt, mistä ne on tullut. Sitten tärkeä aihe tietenkin, että miten mustia aukkoja voi havaita. Ja niitä voi yllättäen havaita aika monella eri tavalla, vaikka ne on niin kutsuttuja mustia aukkoja. Niin kuitenkin on mahdollisuutta nähdä sekä elektromagnettisen säteilyn avulla ja myös gravitaatioaaltojen avulla. Sitten puhutaan vähän niiden kehityksestä, eli miten ne kehittyy ja minkälainen vaikutus niillä on tähän ympäröivään maailmankaikkeuteen tai avaruuteen. Ja huomataan, että ne on aika tärkeässä roolissa tähtien ja galaksien synnyssä ja myös ylipäänsä astrofysiikassa niillä on keskeinen asema. Ja sitten lopuksi puhutaan tästä mustien aukkojen tulevaisuudesta, eli mitä tulee tapahtumaan mustille aukoille, jos mennään hyvin pitkälle eteenpäin ajassa. Ja voiko mustat aukot myös kuolla, eli voiko ne jotenkin tuhoutua. Ja lopuksi sitten vedetään yhteen tämä asia ja mietitään vähän, että mitä on opittu. Mutta tässä nyt, jos herää kysymyksiä kesken luennon, niin saa toki keskeyttää ja kysellä. Se on enemmän kuin toivottavaa. Suomessa se on aika harvinaista luennolla, että opiskelijat keskeyttää, mutta se on toivottavaa. Ja mitä tässä nyt tavoitteet on, ne oppimistavoitteet, mitä yritetään ymmärtää tänään. Eli ensinnäkin on yleisnäkemys siitä, mitä nämä mustat aukot oikein on. Mistä ne on tullut, miten ne kehittyy ja miten ne lopulta kuolevat ja minkä takia ne on tärkeitä. Nämä on ne pääkysymykset, joihin yritetään löytää nyt vastaus tänään. No, mennään eteenpäin. Eli mistä tämä ensimmäinen ajatus koko tämmöiselle mustalle aukolle tuli? Ja tämä ensimmäinen ajatus tuli niinkin aikaisin kuin 1700-luvun lopulla. Eli tämmöinen geologi Britanniassa, jonka nimi oli John Michell, joka lähinnä nyt spekuloi erilaisia asioita, mutta hän oli monessa asioissa oli aika oikeassa ja etuajassa. Eli silloinhan tietenkin oli kehitetty jo Newtonin painovoimateoria, siis 1700-luvun lopulla. Ja ihan yksinkertaisella koulumatematiikalla voidaan nyt laskea, mikä on pakonopeus jonkun kappaleen pinnalta. Esimerkiksi maapallon pinnalta voidaan laskea pakonopeus, kun tiedetään massa ja gravitaatiovakio ja maapallon säde. Niin samalla lailla hän sitten ajattelee, että mitä jos se massa on niin suuri ja säde niin pieni, eli kohde on niin tiheä, että tämä pakonopeus olisi yhtä kuin valon nopeus. Jolloin se tarkoittaa silloin, että tämä kappalehan olisi silloin väkisinkin pimeä, koska valokaan ei pääse pakoon sieltä. Tämä on sillä ihan hyvä idea ja itse asiassa tulos, mikä sieltä tulee ulos, on loppujen lopuksi oikea, mutta tämä tavallaan teoria-ajatus tässä on virheellinen, koska Newtonin painovoimassa ei voi oikein ajatella, ei valolla ollut massaa, miten siihen voi vaikuttaa mikään voima, siis Newtonin mallissa. Tätä oli vaikea ymmärtää ja sitten samoihin aikoihin tehtiin tämmöisiä sirontakokeita ja huomattiin, että valolla on myös tämmöinen aaltomuoto ja silloin tämä vähän niin kuin katosi tämä idea, että onko valo sittenkään valohiukkasia vai enemmänkin aaltoja. Nythän me tiedetään, että se on duaalimalli, eli valon sekä aalto että hiukkana. Eli oikeastaan tämä meni ensimmäistä kertaa ihan oikeasti eteenpäin silloin, kun Einstein kehitti yleisen suhteellisuusteorian. Koska Einsteinin mukaan painovoima ei ole ollenkaan voima, vaan painovoima on aika-avaruuden ilmentymä, eli niin kutsuttu kaarevuus. Eli maapallohan ei kierrä aurinkoa, vaan maapallo menee täysin suoraan. Mutta aurinko kaareuttaa aika-avaruutta, että se näyttää siltä, että maapallo kiertää aurinkoa. Eli se on se oikeampi kuvaus gravitaatiosta. Eli se on aika-avaruuden kaarevuutta. Voitte ajatella, että otatte jonkun tämmöisen
kumilevyn ja laitat siihen painavan pallon sen keskelle sitä kumilevyä, se painuu kuopalle ja sitten heität jonkun pallon kiertämään sitä, niin se kiertää sitä reunaa pitkin, jos sopivalla nopeudella mennään. Eli tämä Einsteinin teorian mukaan sitten ensimmäistä kertaa saatiin tämmöinen matemaattinen kuvaus. Ja silloin jo heti 1916 vuonna Karl Schwarzschild, saksalainen fyysikko, joka oli itse asiassa ensimmäisen maailmansodassa itärintamalla taistelemassa venäläisiä vastaan, samalla teki näitä laskuja, ja hän löysi tämän ensimmäisen ratkaisun mustan aukon, mustalle aukolle ratkaisemalla Einsteinin kenttäyhtälöitä. Tässä nyt on yritetty kuvata sitä, mitä tämä tarkoittaa, että aika-avaruus painuu kuopalle. Eli mitä massiivisempi ja tiheämpi kappale, sen enemmän se painuu kuopalle. Aurinko tekee pienen kuopan, valkoinen kääpiö vähän syvemmän, neutronitähti vielä syvemmän, ja musta aukko tekee sitten tämmöisen oikein reilun kuopan, ja tavallaan puhkaisee tämän kalvon, koska siellä keskellä on sitten se mustan aukon keskipiste, eli singulariteetti. Nyt päästään niin pitkälle, että mikä on mustan aukon määritelmä. Eli se on äärimmäisen tiheä aika-avaruuden massakeskittymä. Ja siellä siis painovoima on nyt niin voimakasta, että ei mikään hiukkanen tai edes valo pääse pois tältä alueelta. Ja tämä nyt on mustan aukon perusmääritelmä. Ja se on matemaattisesti hyvin määritelty. Mutta pitkään nämä mustat aukot olivat tämmöisiä pelkkiä kuriositeetteja, eli matemaattisia kuriositeetteja. Kaikista erilaista teoriasta voi aina löytyä erilaisia ratkaisuja, mutta sitten ei ole aina täysin selvää, että noudattaako luonto näitä ratkaisuja, että löytyykö niitä aina sieltä. Ei Einsteinkaan oikein näihin mustiin aukkoihin uskonut, että onko ne oikeasti olemassa, siis onko ne oikeita kohteita. Ja oikeastaan pitkään niistä nyt ei oikein paljon puhuttu mitään, mutta sitten 1960-luvulla tapahtui tämmöinen uusi niin kuin tavallaan mustiin aukkojen toinen tuleminen, tämmöinen vallankumous tässä meidän ymmärryksessä. Ja silloin oikeasti ymmärrettiin, että nämä mustat aukot on ihan makroskooppisia kohteita, joita oikeasti on olemassa. Ja nyt tämä nimitys, eli englanniksi black hole, eli musta aukko on suora käännös tästä black hole-nimityksestä, niin tämä on 60-luvulla fyysikko nimeltä Robert Dicke keksinyt tämän nimen. Ja sillä on aika hauska historia, ja se tulee siitä, että Intiassa, siis Iso-Britannian siirtomaaherruuden aikana oli tämmöinen vankila, jota kutsuttiin The Black Hole of Calcutta, eli vankilan nimi. Ja se idea oli se, että sinne kaikki meni elävänä sisään, mutta kukaan ei tullut elävänä ulos. Eli sinne tavallaan kuoltiin sinne Calcuttaan mustaan aukkoon. Ja tässä nyt on vähän niin sama idea taustalla sitten, että musta aukkoon on vain yksi tie. Sisälle mennään, mutta ulos ei päästä enää. Siitä tämä nimitys tulee. Nämä on joskus vähän niin kuin kieli poskella heitetty nämä nimitykset, niin jää sitten elämään. Samalla lailla Big Bang oli tavallaan rienaustermi tälle alkurehdysteorialle. Eli se ei ainakaan voi olla oikein. Se kutsuu sitä vitsikkäästi Big Bangiksi. Siitä se on jäänyt sitten elämään niin kuin viralliseksi termiksi. Ja mitä näissä mustissa aukoissa nyt on erikoista, on se, että vaikka nämä on hyvin kiehtyviä kappaleita, niin ne on äärimmäisen yksinkertaisia. Eli jos otatte kaksi mustaa aukkoa vierekkäin, niin ne on ihan identtisiä kaikilta ominaisuuksiltaan ulospäin. Niillä voi olla vain kolme globaalia suuretta, jotka voi erota toisistaan, mutta niillä ei ole mitään sisäistä rakennetta. Eli jos katsotte kahta tähteä vierekkäin, niin ne voi olla hyvin erilaisia. Niillä on erilaisia lämpötiloja, erilaisia ainekoostumuksia, mutta mustilla aukolla ei tätä ole. Eli kaikki, mitä heitetään sisään, sitä kuvaa tässä näin. Massaa, varausta, väriä, TV-tä, fiiliskiviä, mitä tahansa heität sisään, kaikki katoaa mustaan aukkoon. Ja ainoat kolmet globaalit suuret, mitä tällä mustalla aukolla voi olla, on massa, pyörimismäärä, eli se voi pyöriä, ja sitten siellä voi olla sähkövaraus. Ja nämä on kaikki tämmöisiä globaaleja ominaisuuksia, joita voi mitata kaukaa, mutta mitään muuta varsinaisia pienempiä yksityiskohtia mustalla aukolla ei voi olla. Ja tätä kutsutaan englanniksi no hair theorem, eli ei hiusteoreema. Eli tarkoittaa sitä, että mustat aukot on yksinkertaisia, niillä ei ole hiuksia. Samalla lailla kuin minulla ei ole hiuksia, minäkin olen yksinkertainen. Ei toki musta aukko. Mutta massa kaikilla mustilla aukoilla on. Niillä täytyy olla massa, ne on makroskooppisia kohteita. Suurin osa mustista aukoista myös pyörii, koska niihin on tullut ainetta sisään ja impulssimomentti säilyy. Eli jos heitetään ainetta, joka pyörii musta aukkoa sisään, niin se musta aukko imee sen pyörimisen. Sähkövarausta mustilla aukolla tuskin on, koska se tarkoittaa sitä, että musta aukko esimerkiksi on vain syönyt protoneita eikä yhtään elektroneita. Eli keskimäärin musta aukko on neutraali, koska oletettavasti yhtä paljon molemmin varattuja aineita on tullut. Mutta teoriassa mustalla aukko voisi olla myös sähkövaraus. Mutta käytännössä tuskin näin on. Mutta massa ja pyörimismäärää varmasti on. No mitä sitten nämä, katsotaan tällaista musta aukkokuvaa vähän tarkemmin. Eli mitä nämä eri osat tässä mustassa aukossa on. Eli ensinnäkin on tämä tapahtumahorisontti. Eli tämä on tavallaan se mustan aukon reuna. Ja tämä on se musta aukkoa ympäröivä raja, jonka takaan tämä pakeneminen nyt on mahdotonta. Eli jos sen tapahtumahorisontin sisäpuolelle mennään, ei ole enää paluuta. Sieltä ei millään
voimalla enää pääse pois. Silloin peli on menetetty. Ja tämä voidaan laskea ihan yksinkertaisella kaavalla. Tämä säde, tämä nyt on siis pyörimättömälle mustalle aukolle, eli staattinen musta aukko. Ja siinä otetaan huomioon painovoima, vakio, massa ja sieltä valonnopeudella. Ja tämä hyvä muistisääntö, nyrkkisääntö on 3 kilometriä kertaa kohteen massa. Eli jos auringosta tulisi musta aukko, jos halutaan tehdä auringosta musta aukko, niin sen koko aine pitäisi puristaa 3 kilometrin säteisen pallon sisäpuolelle. Silloin auringosta tulisi musta aukko. Maapallon tapauksessa tarkoittaa noin maapähkinän koko. Eli jos koko maapallon massa saadaan maapähkinän kokoon, maapallosta tulisi musta aukko. Eli tämä on erittäin tiheä ainetta, niin kuin ymmärrätte, tai tiheän tilaa. No sillä keskellä on sitten tämä singulariteetti. Ja tämä nyt on se erikoinen piste, kun tämä on pistemäinen kohde, jonka tilavuus on 0. Ja nyt huomaatte, että fysiikassa tulee heti ongelmia, jos joku tilavuus on 0. Monesti jaetaan tilavuudella. Jos tilavuus on 0, massa on äärellinen, jaetaan massa tilavuudella 0, niin tiheys on ääretön. Ja fysiikka ei käyttäydy kovin hyvin tilanteessa, missä tiheys on ääretön. Eli me ei täysin ymmärretä, mikä se singulariteetti on. Mutta teoreiden mukaan klassisessa suhteellisuusteoriassa on siis piste. Näin siis todellisuudessa tuskin kuitenkin on, koska kaikki kohteet, mustat aukot ja muutkin, täytyy myös noudattaa kvanttimekaniikan lakeja. Eli on olemassa jonkunlainen kvanttiefekti, joka todennäköisesti suttaa tämän singulariteettipisteen ja tekee sitä äärellisen. Mutta sitä varten tarvitaan teoria nimeltä kvanttigravitaatio, jota ei ole olemassa. Jota fyysikot on tutkinut monta 10 vuotta, mutta sitä ei ole vielä löydetty tai keksitty. Mutta tämä on se singulariteetti. Mutta sitten pyörivällä mustalla aukolla vielä jotain muutakin. Tässä on niin kutsuttu stationaarisuusraja. Eli sen rajan sisäpuolella mikään kappale ei voi pysyä levossa. Eli tässä täytyy koko ajan liikkua. Ja suhteellisuusteoriassa pitää muistaa, että on erikoinen ilmiö, eli koska nyt painovoima ei ole voima, vaan se on aika-avaruuden ominaisuus. Eli jos joku iso massa pyörii nopeasti, niin se avaruus sen kappaleen ympärillä pyörii mukana. Eli se on ehkä vaikea ymmärtää, mutta tämä on itse asiassa havaittu maapalloakin kiertävillä satelliiteilla. Maapallon tapauksessa tämä aika-avaruuden pyöriminen on hyvin vähäistä, koska maapallon massa on pieni. Mutta musta-aukon tapauksessa on hyvin suurta. Eli täällä pitää liikkua erittäin suurella nopeudella, että pysyy paikallaan. Ja tämä raja tässä näin tulee olemaan siitä, eli tällä rajalla periaatteessa pitää jo mennä valon nopeudella, että pystyy pysymään paikallaan. Eli sen sisäpuolella pitäisi mennä nopeammin. Eli tässä on enää mahdollista pysyä paikallaan, koska se musta-aukko vääntää sitä aika-avaruutta mukanansa pyöriessä. Ja tätä aluetta kutsutaan ergosfääriksi, joka on tässä tämän tapahtumahorisontin ja stationaarisuusrajan välissä. Okei, nyt ennen kuin mennään eteenpäin, niin otetaan tämmöinen pieni tämmöinen ajatusleikki tässä näin. Eli mitä nyt tapahtuisi, jos otettaisiin kaikki auringon aine ja puristettaisiin sen 3 kilometrin säteelle, sitä sisäpuolelle? Silloin me saataisiin auringosta tulisi musta aukko, niin kuin mä sanoin. Tämä on tietenkin vain teoriassa mahdollista. Aurinko ei voi kutistua niin pieneksi, ei ole mitään vaaraa, että auringosta voi tulla musta aukko. Mutta mitä tapahtuisi meille? Eli mitä tapahtuisi maapallolle? Nyt tässä on vaihtoehtoja. A, ei mitään. Kaikki jatkuisi ennallaan. Uskoiko kukaan tähän malliin? Ei, no joku siellä uskoo. Yksi kaveri. Okei, katsotaan sitten seuraava. Maapallo ja kaikki muut planeetat putoaisivat mustaan aukkoon. Kuka uskoo tähän? Eli auringosta tulee musta aukko. Ei pudota sinne. Joo, kyllä siellä joku kannattaa sitäkin. Lähimmät planeetat putoisivat mustaa aukkoa, mutta maapallo säilyisi ennallaan. Eli Merkurius, Venus putoaisi, mutta maapallo jatkaisi ennallaan. Vähäistä kannatusta. Sitten viimeinen tulisi pimeää, mutta maapallo ja muut planeetat jatkaisivat radoillaan musta aukkoa ympäri. Tätä suuri osa kannattaa. Ja se on täsmälleen oikea vastaus. Tai itse asiassa ollaan ihan tarkkoja. Oikea vastaus on, että 8 minuuttia ei tapahdu mitään. Ja sitten vasta tulee pimeätä, koska tietenkin valolla kestää se 8 minuuttia tulla. Se on oikein, mutta miksi? Ja se on oikein tietenkin sen takia, että jos auringosta tulee musta aukko, niin sen massa on edelleen sama yhden auringon massan verran. Eli painovoima on aivan yhtä vahva kuin tälläkin hetkellä. Se ainut ero, jos aurinko olisi musta aukko, on tietenkin, että se painovoiman muutos, eli gradientti, on paljon jyrkempi. Mutta jos ollaan kaukana siitä kohteesta, eli maapallon etäisyydellä, ei me huomata, että se on musta aukko tai aurinko. Siis samalla lailla painovoima vaikuttaisi meihin. Toki säteilyä ei tulisi enää ollenkaan, eli pimeätä olisi, kylmä tulisi nopeasti. Mutta maapallo ei missään nimessä putoaisi sinne. Ja tämä on tämmöinen harha, mitä monella on, että mustat aukot jotenkin vaeltaa ympäri galaksia ja imuroi tai imee ainetta itsensä. Ei näin todellakaan ole kyse. Eli mä haluan muistuttaa, joskus näkee lehdistössä tai jossain kirjassa tämmöisiä sanoja, että mustat aukot ovat kosmisia pölynimureita. Sitä ne ei missään nimessä ole.
Eli ainoastaan, jos menee hyvin lähelle, huomaa kyllä nopeasti, että ollaan musta-aukon kanssa tekemisessä. Mutta nämä mustat aukot, jotka on olemassa maailman linnunradassa, ne on hyvin kaukana meistä, niistä ei ole minkäänlaista vaaraa maapallolle missään vaiheessa. Koska ne on paljon harvinaisempia kuin tähdet. Eli tähden lähiohitus, joka on sekin hyvin harvinaista, on kuitenkin todennäköisempää kuin mustan aukon lähiohitus. Okei, hyvä. Eli suuri osa tiesi tämä, että tämä on ihan oikea vastaus. No nyt mennään sitten seuraavaan aiheeseen, eli kakkosaiheeseen. Joo, pikakysymys. Sanoit, että tulisi kylmä, niin kuin tulisikin, niin miten nopeasti, kuinka kylmä? No sitä on joskus tutkittu. Maapallollahan on tietenkin sisäistä lämpöä jonkun verran. Mun mielestä, mä oon kuullut, kyllä siinä, ei se ihan niin kuin hetkessä tulisi, mutta kyllä siinä viikoissa ja kuukausissa kyllä se lämpötilasta pikkuhiljaa lähtisi laskemaan, koska sisäinen lämpö ei riitä ylläpitämään sitä, että mä en tiedä. Kyllä me oltaisiin umpijäässä melko nopeasti, että ei siinä paljon tehtävissä olisi. Pari kuukautta on se, joo, pari kuukautta voi mennä, että sitten rupeaa olemaan, ja siitä ei sitten tietenkään paluta enää, että tilanne on. Kyllä aurinkoa tarvitaan moneen eri asiaan. Okei, mutta näin ei tule tietenkään tapahtumaan. Siitä voi olla, ei tarvitse olla yhtään huolissaan. No seuraava asia. Minkälaisia mustia aukkoja maailmankaikkeudessa nyt on? Ja ensinnäkin nyt tässä luennossa keskitytään koko ajan niin kutsuttuun astrofysikaalisiin mustiin aukkoihin. Eli tässä tarkoittaa makroskooppisia mustia aukkoja, jotka syntyy esimerkiksi tähtien kuollessa tai jotka sijaitsee galaksien keskustoissa. Mä en puhu nyt hiukkasfysiikan mustista aukoista, koska joissakin hiukkasfysiikan teoriassa myös hiukkasreaktiossa voi syntyä tämmöisiä mikroskooppisia, hyvin pieniä mustia aukkoja. Näitä toki ei ole havaittu, eli ne on enemmänkin teoreettisia, mutta tämmöisiä voi ehkä olla olemassa. Mutta niistä tässä luennolla ei puhuta. Vaan nyt puhutaan tämmöisistä reaalisista mustista aukoista, varmasti on olemassa. No ensimmäiset, ja nämä mustat aukot yleensä jaetaan yksinkertaisesti massan mukaan. Eli ensin puhutaan tähtien massasta mustista aukoista. Eli kuinka isoja nämä on? No tyypillisesti tämmöiset mustat aukot 3 on aika pieni, mutta ehkä 5-100 kertaa auringon massa. Eli nyt puhutaan yleensä massasta. Tietenkin sen säde tulee olemaan, se Schwarzschildin säde on helppo muistaa, se on 3 kilometriä kertaa tuo massa auringossa. Eli säde noin 900-300 kilometriä. Eli tässä on erittäin massiivisia kohteita, mutta erittäin pieniä. Missä niitä on? No niitä on ympäri galaksia ja maailmankaikkeutta. Ja kaikkialla, missä massiivisia tähtiä syntyy, voi syntyä myös mustia aukkoja. Koska kuten pian nähdään, mustat aukot on massiivisten tähtien päätepisteet. Entäs seuraavat mustat aukot? Näitä kutsutaan nyt supermassiivisiksi mustiksi aukoiksi. Ja näiden massat on hyvin suuria. Tyypillisesti siis 100 000 jopa 10 miljardia kertaa auringon massa. Ja silloin tämä tapahtumahorisontti on karkeasti aurinkokunnan koko luokkaa. Ja näitä siis sijaitsee yleensä yksi per galaksi. Eli galaksin ytimistä yleensä löytyy tällaisia supermassiivisia mustia aukkoja. Linnunradan tapauksessa meidän galaksin ytimestä löytyy musta aukko, jonka massa on noin 4,4 miljoonaa auringon massaa. Mutta niitä on siis vain yksi per galaksi tyypillisesti. Ja tässä nyt on esimerkki tämmöisestä. No, jos meillä on tähtien massasia, eli niin pieniä mustia aukkoja, meillä on supermassiivisia mustia aukkoja, niin on luonnollista olettaa, että meillä on jotain siitä välistäkin. Eli keskikokoisia mustia aukkoja. Ja nämä yleensä puhutaan, että ne on noin 1000-10 000 kertaa auringon massa, ja se on tapahtumahorisontti on 1000 kilometriä. Mutta näiden todisteet näistä keskikokoisista mustista aukoista on paljon huonompi kuin näistä kahdesta muusta tyypistä. Eli niitä on todella vaikea havaita, ja niistä ei ole juurikaan havaintoja. On muutamia epäilyjä, että niitä saattaisi olla siellä täällä, mutta niitä ei tunneta kovinkaan paljon. Puhutaan pian, miksi näin on. Mutta missä niitä voisi olla, jos esimerkiksi tiiviiden tähtijoukkojen ytimissä. Ja nyt lyhyesti, miten nämä erityyppiset mustat aukot syntyy? Mennään ensin niihin tähtien massisiin mustiin aukkoihin. Eli vain hyvin massiiviset tähdet voi tuottaa näitä tähtien massisia mustia aukkoja. Eli auringosta ei tule koskaan musta aukko. Eli kun aurinko kehittyy, tähti tietenkin kehittyy, kun se polttaa, tai siis fuusioi, tähtitieteilijät käyttää termiä polttaa, mutta tietenkin kyse fuusioreaktiosta vetyä heliumiksi sen ytimessä. Lopulta se vety loppuu noin 5 miljardin vuoden päästä, jonka jälkeen aurinko paisuu punaiseksi jättiläistähdeksi, se rupeaa fuusioimaan vetyä tätä ydintä ympäröivässä kuoressa, ja lopulta myös helium saattaa syttyä ytimessä, mutta lopputuloksena on valkoinen kääpiö ja planetaarinen sumu. Eli aurinko ei tule kehittymään mustaksi aukoksi. Mutta massiivisemmat tähdet, joiden massat on noin 15-20 tai siitä ylöspäin kertaa aurinko, niin ne jättää jälkeensä sitten mustan aukon sinne ytimeen. Ja valtaosa tähdistä on siis kevyitä.
Ja tämä nyt on tämmöinen kuva, joka osoittaa sen. Eli tässä on tähden massa, syntyvän tähden massa, ja tässä on lukumäärä ja erilaisia havaintoja. Eli valtaosa kaikista tähdistä, jotka syntyy maailmankaikkeudessa, on kevyitä tähtiä. Eli linnunradankin tähdistä yli 95% on kevyitä punaisia kääpiötähtiä. Ja näitä hyvin massiivisia tähtiä, jotka voi synnyttää mustia aukkoja, ne on harvinaisia. Keskimäärin ehkä joka tuhannes tähti, joka syntyy linnunradassa, on massiivinen tähti, joka voi aiheuttaa mustan aukon. Karkeasti ottaen. No mitä tämmöiselle massiiviselle tähdelle tapahtuu? No siinä, koska tämä tähti on hyvin massiivinen, niin siinä nämä fuusioreaktiot etenee paljon pidemmälle kuin auringossa. Aurinko voi fuusioida heliumia, vetyä ja heliumia, mutta sen jälkeen auringossa lämpötila ja paine ei riitä sytyttämään fuusioreaktioita raskaampiin alkuaineisiin. Mutta näissä raskaissa tähdissä tämä etenee paljon syvemmälle. Eli meillä tapahtuu tämmöinen rakenne, missä tästä tähdestä tulee tämmöinen sipulimainen, eli tässä on erilaisia kuoria. Ulkona vetyä, heliumia, hiiltä, neonia, happea, piitä ja sitten rautaa. Tässä on näitä aikoja, kuinka nopeasti tämä reaktio etenee. Pitää myös muistaa, että mitä massiivisempi tähti, sitä kirkkaampi se on, mutta se lyhyemmän elämän se elää myös. Nämä tämmöisiä rokkitähtiä elää lyhyen elämän, mutta palaa nopeasti loppuun. Eli massiiviset tähdet kuolee muutamassa miljoonassa vuodessa, aurinko elää 10 miljardia vuotta, punainen kääpiö elää lähes ikuisuuden, noin 1000 miljardia vuotta. Eli tässä on erittäin isoja eroja näissä eliniässä. Mutta nyt auringon, tai siis tämän massiivisen tähden ytimessä on rautaa lopulta. Se fuusio jatkuu rautaa asti. Mutta nyt tulee ongelma vastaan, koska tämä fuusio ei voi jatkua loputtomiin. Ja se syy on se, että rauta on sidotuin elementti maailmankaikkeudessa nukleonia kohden. Eli fuusio tapahtuu täältä kevyemmistä aineista rautaan päin, fissio tapahtuu täältä raskaammista aineista rautaan päin. Eli rautaa ei voi enää fuusioida, tai voi fuusioida, mutta tässä prosessissa menetetään energiaa, ei saada enää energiaa. Ja nyt tällä tähdellä on sen elämänsä suurin henkilökohtainen kriisi edessä. Se on erittäin raskas, erittäin massiivinen, valtava määrä painovoimaa, ja ei ole enää energialähdettä keskustassa. Eli ei ole mitään tapaa tuottaa lämpöä ja sitä painetta, joka vastustaa painovoimaa. Jolloin tähdellä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin romahtaa. Eli tähden ydin romahtaa, ja lopputuloksena on supernova. Eli tähden ydin romahtaa, ja se ulkoosat törmää siihen tiheeseen ytimeen, ponnahtaa ulos, ja koko tähti pamahtaa taivaan tuuliin. Neutriinot ajaa sen räjähdykseen. Ja lopputuloksena on supernova, joka olette varmaan kuullut. Eli erittäin kirkas räjähdys, jonka kirkkaus vastaa kokonaisen galaksin kirkkautta muutamia viikkoja ja ehkä jossain tapauksessa kuukausia. Eli silloin se ydin, mikä jää sinne jäljelle, riippuen sen massasta, jos se on riittävän massiivinen, niin se voi romahtaa mustaksi aukoksi. Ja näin synnytetään tähtien massaisia mustia aukkoja. Jos se ytimen massa on pieni, alle noin 3 auringon massaa, tarkka raja ei tiedetä, ehkä 2,5 auringon massaa, niin sen sijaan kun musta aukko, niin syntyy neutronitähti, joka on erittäin tiheä, ja oleellisesti neutronitähti on kuin yksi iso atomiydin. Mutta jos se massa on yli sen tietyn rajan, tätä kutsutaan Oppenheimer-Volkoff-rajaksi, niin silloin muuta vaihtoehtoa ei ole kuin romahtaa mustaksi aukoksi. Ja silloin saadaan tämmöinen tähtien massainen musta aukko. Tämä prosessi tunnetaan varsin hyvin ja voidaan mallintaa, ja näitä on myös havaittu, eli tämä varmasti toimii näin, miten tässä selitetään. Yksityiskohtia kaikkea ei tiedetä, mutta supernovia tapahtuu jatkuvasti, ja monen niiden lopputuloksena on sitten musta aukko. No miten mennään näihin supermassiivisten mustiaukkojen pariin nyt? Miten ne on syntynyt sitten? Tämä on vähän epävarmempaa. Ja tämä on sellainen aihe, missä me ollaan itsekin tehty tutkimusta meidän ryhmässä Helsingissä. Eli jos mennään hyvin varhaiseen maailmankaikkeuteen, niin maailmankaikkeuden alkuhetkillä alkuräjähdyksessä syntyi vain alkuaineita vetyä ja heliumia ja pieniä määrä litiumia. Eli mitään raskaampia alkuaineita ei syntynyt vielä alkuräjähdyksessä. Kaikki raskaammat alkuaineet on syntynyt myöhemmin tähdissä. Eli niin kuin hiili, happi ja niin poispäin. Ja tähtitieteessä kemia on erittäin yksinkertaista. Meillä on vain vetyä, heliumia ja metalleja. Eli kaikki muut alkuaineet kutsutaan metalleiksi. Monen mielestä happi ja hiili välttämättä ei ole metalli, mutta tähtitieteilijän mielestä ne on. Ja syy tietenkin tähän on, että nämä kaikkia muita alkuaineita maailmankaikkeudessa häviävän vähän verrattuna vetyyn ja heliumiin. Eli niitä on noin prosentti koko maailmankaikkeuden massasta, kun kaikkia vetyä ja heliumia yhteensä on loput. Ja tässä nyt on tämmöinen vähän monimutkainen kaaviokuva, mutta tämä yrittää nyt osoittaa sitä, että varhaisessa maailmankaikkeudessa, jos tällaisia kaasupilviä romahti ja niissä ei ollut vielä metalleja, niin tämä jäähtyminen oli hyvin tehotonta.
Kaasun jäähtyminen oli vaikeaa, koska ei ollut hiiltä ja happea. Ja mitä kaasun jäähtyminen ylipäätänsä on? Se on atomien energiatasojen siirtymistä. Eli energia, elektronit hyppii ylemmiltä tasolta alaspäin ja lähettää fotoneita. Se on jäähtyminen, mitä puhutaan kaasun jäähtymisestä. Ja se oli hankalaa, jos puuttuu niitä alkuaineita, jos tapahtuu näitä siirtymiä. Mutta jos sillä varassa maailmankaikkeudesta oli sen sijaan tätä vetyä tämmöisellä molekulaarisen vetyn muodossa, niin se jäähtyminen oli silti vaikeaa, mutta se oli mahdollista. Ja silloin lopputuloksena oli tähtiä, tähtijoukkoja, hyvin massiivisia tähtiä. Mutta jos joku prosessi hajotti tai tuhosi tämän molekulaarisen vedyn, esimerkiksi joku säteilylähde, joka hajotti sen vedyn, niin oli mahdollista, että tämä romahdus tapahtuikin tätä kautta. Eli me kaasupilvi, jonka massa oli 100 000 aurinkomassaa, romahtikin suoraan mustaksi aukoksi. Eli saatiin mustia aukkoja, ja massat oli 10.4 tai 10.5 aurinkomassaa. 10 000-100 000 aurinkomassaa. Tämä toimii erittäin hyvin tietokoneissa. Nyt on kysymys, toimiiko tämä todellisuudessa. Ja tätä me on yritetty odottaa, tässä oli puhetta ennen tätä esitelmää alkua, James Webb Space Telescopeista, joka on Hubblen avaruuskaukoputken seuraaja, joka on vähän niin kuin Olkiluoto, 10 vuotta jäljessä, 10 miljardia yli budjetin, mutta tullaan kuitenkin laukaisemaan 2022. Ja sen yksi päätehtävä on yrittää löytää näitä ensimmäisiä mustia aukkoja varhaisesta maailmankaikkeudesta. Ja tämä, miksi tämä on tärkeää saada tämmöisiä isompia mustia aukkoja? Syy sille on, että havainnot on osoittanut, että kun maailmankaikkeus oli vain 800 miljoonaa vuotta vanha, maailmankaikkeudessa oli jo mustia aukkoja, joiden massa tuli melkein miljardi auringon massaa. Eli hyvin lyhyessä ajassa on syntynyt valtavan isoja mustia aukkoja. Ja jos ne lähtee liikkeelle tämmöisistä vähän isommista mustista aukoista, niin niiden synty on helpompi selittää, kuin jos ne lähtee liikkeelle tämmöisistä pienistä tähtimaisista mustista aukoista. Ja se syy sille on, että sitä puhutaan vähän myöhemmin, mustia aukkoja ei voi pakkosyöttää. Eli kun mustaan aukkoon tungetaan kaasua, se kaasu kuumenee hyvin voimakkaasti, säteilee voimakkaasti ja se säteilypaine ajaa kaasua pois. Eli on tietty maksimiraja, kuinka nopeasti musta aukko voi kasvaa. Tätä kutsutaan Eddingtonin rajaksi, Arthur Eddingtonin mukaan. Mutta tämä on yksi tapa, miten näitä supervastaisia mustia aukkoja voi syntyä. Ja vähän haluan havainnollistaa, miten tämä toimii. Tämä toimii erittäin hyvin tietokoneissa. Eli tässä on meidän tutkimusryhmä Helsingissä tehnyt tämmöisen supertietokoneen laskun, josta mallinnetaan nyt varhaisessa maailmankaikkeudessa mustan aukon syntyä. Eli pistetään se pyörimään. Ja tässä nyt yksikkö parsec on siis tähtitieteellinen pituusyksikkö, se on noin 3.26 valovuotta. Ja tässä zoomataan sisään ja tässä tiheys kasvaa. Tämä on vedyn lukumäärätiheys, eli 10.4 vetyatomia per kuutiosenttimetri. Tässä zoomataan sisälle, näitä kutsutaan niin kutsutaan adaptiiviseksi hilasimulaatioksi, jossa voidaan samaan aikaan resolvoida erittäin suuria skaaloja ja erittäin pieniä skaaloja, koska tässä tätä hilaa adaptiivisesti kasvatetaan sen resoluutiota. Tekijällä 2 potenssiin 26 on tämä suurennustekijä tässä näin. Mutta tässä mennään koko ajan eteenpäin pienemmille skaaloille, tiheydet kasvaa. Ja tässä ei varsinaisesti nyt mallinneta sitä mustan aukon syntyä, mutta tässä mallinnetaan kaasupilven romahdusta siihen pisteeseen asti, ettei ole enää paluuta tavallaan, ja lopulta pitäisi tulla se musta aukko. Musta aukon tiheys on vielä niin paljon valtavan suurempi, että sitä tässä nyt ei varsinaisesti mallinneta. Pian ollaan perillä, ja tässä nyt muuttuu tämä yksikkö, tämä nyt vähän huonosti, tässä lukee nolla, mutta se ei tarkoita sitä oikeasti, tässä tulee nyt AU, eli AU-yksikkö on etäisyys, yksi AU on etäisyys maapallosta aurinkoon. Ja tässä lähdettiin liikkeelle nyt miljoonista valovuosista ja nyt päädytään hyvin pieneen skaalaan, eli aurinkokuntaskaalaan. Ja täällä nyt pienellä skaalalla nähdään tämä dynaaminen kehitys ja nähdään tämän kaasun virtaus tämän rakenteessa. Ja täällä ytimessä syntyy tällainen musta aukko, tämän idean mukaan. Se tiheys kasvaa niin suureksi ja se massan keräytyminen, kaasun keräytyminen sen alueelle on niin suuri, että todennäköisin lopputulos on sitten musta aukko näin näissä malleissa. Tietokoneessa tämä toimii valtavan hyvin, todellisuus ei vielä tiedetä, onko näin vai ei. Havainnot näyttää. Mutta ainakin on tehty ennusteet, miltä pitäisi näyttää. Sitten vielä keskikokoisista mustista aukoista. Eli ensinnäkin nämä keskikokoiset mustat aukot, joiden massat siis oli 1000-10000 auringonmassaa, no ne on aivan liian massiivisia, että ne voisi syntyä yksittäisen tähden romahduksesta. Maailmankaikkeuden suurimmat tähdet on luokkaa 100 auringonmassaa, ehkä 200 ytimet, parhaimmillaan ehkä 50 auringonmassaa, mutta 1000 ei voi mitenkään olla. Eli ne ei voi syntyä yksittäisten tähtien romahduksesta. Eli ne täytyy syntyä jotenkin eri lailla. Ja ne voi tietenkin syntyä esimerkiksi tähtien massasten mustien aukkojen törmäyksistä.
Eli jos meillä on joku tähtijoukko, hyvin tiheä tähtijoukko, esimerkiksi palomainen tähtijoukko, sen ytimessä syntyy tähtiä, massiivisia tähtiä, mustia aukkoja, niin ne voi sitten törmätä ja sulautua yhteen tämmöisessä keskikokoisessa mustaksi aukoksi. Tai vaihtoehtoisesti nämä massiiviset tähdet voi suoraan törmätä toisiinsa. Ja jos niitä on riittävän tiheessä, niin tähtitörmäyksiä voi tapahtua. Mutta yleinen harhaluulo, että tähtitörmäyksiä ei tapahdu maailmankaikkeudessa. Se on täysin totta, että auringon ympäristössä tähtitörmäyksiä ei tapahdu. Ne tapahtuu keskimäärin 1 000 miljardin vuoden välein, mikä on tietenkin hyvä meille, koska tähtitörmäys ei olisi mikään hyvä asia aurinkokunnan kannalta. Mutta tiheessä tähtijoukossa törmäyksiä tapahtuu paljon enemmän, eli ne on ihan oikeita tapahtumia. Mutta mikä on mielenkiintoista, että varmistettuja havaintoja näistä keskikokoisista mustista aukoista ei ole juurikaan vielä saatu. Eli nämä on aika erikoinen tilanne, että näitä ei tunneta kovinkaan hyvin. Näitä varmaan on olemassa, mutta niistä ei ole hirveän hyvin havaintoja vielä saatu. Okei, mennään eteenpäin. Kolmas aihe. Nyt yritetään havaita näitä mustia aukkoja. Eli miten mustia aukkoja havaitaan? Ja tietenkin 60-luvulla mä puhuin, että tuli tämä vallankumous, musta aukko, fysiikassa ja musta aukkoa tutkimuksessa, ja se johtui pitkälti siitä, että meillä oli uusia havaintolaitteita, joilla mustia aukkoja voidaan nähdä. Ja miten niitä voidaan nähdä on se sillä tavalla, että laajennetaan tätä elektromagneettista spektriä. Aikaisemmin kaikki havainnot oli lähellä näkyvää aluetta, eli optisilla kaukoputkilla. Niillä ei juurikaan mustia aukkoja näy. Mutta jos laajennetaan spektriä ja havaitaan myös radioalueella ja röntgenalueella, niin rupeaa näkymään kohteita, jotka voi liittyä mustiin aukkoihin. Eli tavalliset tähdet, tähtien pintalämpötilat on tyypillisesti luokkaa 3000-50 000 kelviniä. Eli auringon lämpötila on 6000, siis pintalämpötila. Kylmä tähti 3000, hyvin kuuma ehkä 50 000. Tämä on aika kapea alue. Ja kaikki kappaleet, kuten tähdet, lähettää jotain, mitä kutsutaan mustan kappaleen säteilyksi. Eli se spektrihuippu määräytyy lämpötilan mukaan. Eli ei ole mikään sattuma, että ihmissilmä näkee näkyvää valoa. Se johtuu tietenkin siitä, että suuri osa auringon energiasta tulee näkyvän alueen alueella. Eli jos aurinko olisi radiolähde, meillä olisi varmaan radiosilmät. Me kutsuttaisiin tästä näkyväksi valoksi. Mutta kun katsotaan sitten näitä uusia havaintoja, niin huomattiin sitten, että on kohteita, yhtäkkiä galakseista huomattiin kohteita, jotka ovat erittäin kirkkaita radioalueella. Se radio ei näy tässä, mutta infrapuna-alueella ja sitten tällä röntgenalueella. Ja jos joku kohde on röntgenalueella kirkas, niin se tarkoittaa, että sen lämpötila täytyy olla miljoonia asteita. Eli kohde, joka on miljoonia asteita, se säteilee voimakkaasti röntgenalueella. Ja silloin tiedetään heti, että se ei voi olla tähti. Mikään tähti ei voi olla miljoonia asteita. Jotain muuta täytyy tapahtua. Sama, jos tulee erittäin voimakasta radiosäteilyä. Radiosäteily nyt tämä vähän tarkoittaa hyvin kylmää säteilyä, mutta radiosäteily voi syntyä myös toisen prosessin kautta. Ja nyt pian huomataan, että se radiosäteily, mikä tulee näistä mustista aukoista, johtuu siitä, että näissä mustissa aukoissa on valtavan isoja suihkuja. Ja näissä suihkuissa on elektroneita, jotka kieppuu magneettikentän ympäri suurella nopeudella. Tätä kutsutaan nimellä synkrotronisäteily. Ja silloin ne lähettää hyvin voimakasta radiosäteilyä. Ja toinen hieno esimerkki, eli 60-luvulla tehtiin näitä ensimmäisiä havaintoja, ja nimikin quasar, eli kvasaari, tulee sanasta quasi-stellar object, eli tähtimäinen objekti, eli pistemäinen kohde, joka käyttäytyy hyvin oudosti. Eli ensinnäkin sillä oli korkea punasiirtymä, se oli hyvin kaukana, ja sitten sillä oli erittäin erikoisia valovaihteluita. Miksi tämä valovaihtelu on tärkeää? Tämä on tärkeää sen takia, että jos joku kohde, sillä jollain kohteella valovaihteluita vaikka minuutin aikaskaalalla, ja se on erittäin kirkas, se tarkoittaa, että se säteilevä alue, jossa se valo lähtee, voi olla vain yhden valominuutin kokoinen, koska mikään informaatio ei voi mennä nopeampaa kuin valon nopeus. Eli jos te katsotte kaukoputkilla galaksia, ja koko galaksi näyttää vilkkuvan teille, niin silloin vika on kyllä niin kuin silmän ja okulaarin välissä, eli teissä, ei galaksissa. Koska galaksi on satoja tuhansia valovuosia, se ei voi sekunnissa vilkkua, koska mitä tahansa tapahtuu, informaatio ei voi yli valonopeutta mennä. Mutta jos valonvaihtelua tapahtuu sekunteen tai minuuttien aikaskaalassa ja kohde on niin kirkas, että se näkyy toiselta puolelta maailmankaikkeutta, jotain erittäin erikoista tapahtuu tässä kohteessa. Koska energiantuotto täytyy olla valtava, hyvin kompaktissa alueessa. Ja mitään muuta tunnettua fysiikkaa ei ole kuin musta aukko, joka semmoisen voi saada aikaiseksi. Eli pieni ja energian syntymäkäs täytyy olla hyvin tehokas. No mistä se energia tulee? Se on ihan hyvä kysymys. Ja se energia tulee kertymäkiekosta. Eli musta aukko tietenkin itsessään ei säteile. Se on musta aukko, ei se voi säteillä. Mutta musta aukko aiheuttaa erittäin voimakkaan painovoimakentän. Ja jos sen painovoimakenttään tulee kaasua, niin se kaasu voi säteillä hyvin voimakkaasti. Ja miksi näitä syntyy ylipäätänsä kertymäkiekkoja? Se johtuu siitä, että jos kaasu jäähtyy, eli säteilee sitä energiaa pois, niin se säteilee sitä kaikkiin suuntiin yhtä paljon.
jolloin impulssimomentti, eli pyörimismäärä säilyy. Samalla lailla teillä on taitoluistelija, tekee piruetteja, hirveällä vauhilla vetää kädet ulos ja sitten kädet sisällä, niin pyöriminen kiihtyy. Impulssimomentti säilyy. Fysiikan peruslakeja. Näin tapahtuu aina. Energian säilyminen, impulssimomentin säilymisiä, nämä toteutuu aina. Eli me saadaan kiekko. Nyt meillä on kiekko, jossa on kaasua, ja tämä kaasu kiertää erittäin suurella nopeudella, koska se on valtavan suuressa painovoimakentässä. Painovoimakentässä, jossa on hyvin vahva gradientti. Ja kun tämä kaasu kiertää suurella nopeudella, nämä kaasupilvet törmää toisiinsa. No mitä tapahtuu, jos teillä on kaasua, joka törmää toiseen kaasuun suurella nopeudella? No siinä tavallaan tulee kitkaa. Osa siitä liikeenergiasta muuttuu energiaksi, vapautuu säteilynä. Eli lepomassa muuttuu energiaksi. Ja mikä tässä on mielenkiintoista on, että nämä mustat aukot on siis erittäin tehokkaita energiantuottajia. Eli keskimäärin noin 10% siitä lepomassa-energiasta, eli tämä on Einsteinin kaava, energia on yhtä kuin massa kertaa valonopeus toiseen, niin 10% tästä lepomassasta voi vapautua energiana. Se on erittäin paljon. Tähdissä, eli esimerkiksi auringossa, tämä vetyfuusion hyötysuhde on vain 0,7%. Eli paljon, paljon pienempi. Eli ehkä vähän paradoksaalista, mutta maailmankaikkeuden tehokkain tapa tuottaa energiaa on musta aukko. Paljon, paljon tehokkaampi kuin tähti. Eli jos me haluttaisiin ratkaista kaikki maapallon energiaongelmat, pitäisi vaan raahata pieni musta aukko tähän kiertoradalle. Sen kannattaa tehdä hyvin huolella tämä. Siihen ei kannata mitään poliitikkoa laittaa hoitaa hommaa, koska maapallo voi tippua sinne ja sen jälkeen peli on niin sanotusti game over. No, tämä ei ole kovin realistinen vaihtoehto, mutta teoriassa, tietenkin jos puhuttaisiin sellaista supersivilisaatiosta, joka hallitsee koko galaksia, niin tämä on hyvä tapa tehdä energiaa. Itse asiassa se maksimimäärä on 42%. Eli jos meillä on musta aukko, joka pyörii ja heitetään ainetta sopivasti vastapalloon vastakkaiseen suuntaan, niin 42% siitä energiasta voi vapautua, lepomassa-energiasta. Eli erittäin tehokas tapa tehdä puhtaasta massasta energiaa. Ja tämä säteily tulee lähinnä röntgenalueella, ja tässä nyt on esimerkkejä. Eli nämä on erittäin kirkkaita. Ja tässä nyt on näitä kvasaareita, eli maailmankaikkeuden kirkkaampia kohteita, joissa tapahtuu juuri tätä. Eli erittäin suuret mustat aukot, jotka syö valtavia määriä kaasua. Monesti niissä tapauksissa niissä voi tippua vaikka 10 auringonmassan verran kaasua näihin vuodessa. Eli erittäin tehokasta kaasun syöntiä. No lisäksi näissä mustissa aukoissa on myös tämmöinen suihku hyvin usein. Ja nämä suihkut on erittäin energeettisiä. Tässä nyt on kuva siitä, eli tämän navan suuntaan lähtee tämmöinen suihku, jossa liikkuu näitä hiukkasia relatiivisella nopeudella, eli lähes valon nopeudella. Mennään 0,99 valon nopeutta. Ja tässä tietenkin on valtava määrä energiaa nyt. Ja yleensä näissä suihkuissa on hyvin voimakkaat magneettikentät, ja tässä on sitten elektroneita, jotka vaappuu tässä magneettikentässä ja menee hirveällä vauhdilla ulos. Ja tämä johtuu nyt siitä, minkä takia syntyy miksi tämä säteily on hyvin voimakasta radioalueella. Koska nämä suihkut emittoivat voimakkaasti radiosäteilyä, tämä synkrotonisäteily. Eli ensimmäiset kohteet, kun näitä kasareita etittiin 40- ja 50-luvulla, oli radiokaukoputkilla. Koska tutkateknologia toisen maailmansodan aikana englantilaiset piti ampua alas saksalaisia koneita, kehitettiin tutkia. Rauha-aikana tutkija voi käyttää radiotähtitieteeseen, samanlainen tekniikka pitkälti, eli antenni vastaanottamia. Ja sitten löydettiin kohteita, joilla oli vahva radiosäteily. Ei ymmärretty, mitä ne vielä on, mutta nyt ymmärrettiin, että se radiosäteily tuli näistä massiivisten mustien aukkojen suihkuista. Ja tässä on hieno kuva nyt. Tässä on galaksi, jonka koko on valtavan iso. Tämä on paljon isompi kuin linnunrata. Ja tässä on nyt kuva, kuinka kauas nämä suihkut menee. Eli nämä suihkut menee todella, todella paljon kauemmaksi. Siis, jos tämä galaksi tässä on sanotaan 100 000 valovuotta, niin nämä menee miljoonien valovuosien päähän nämä suihkut. Ja nämä näkyy tietenkin, tässä on yhdistetty optinen kuva ja radiokuva. Eli nämä tietenkin optisella alueella ei näy näin kirkkaasti, vaan tämä on radiosäteily, tämä punainen säteily. Tämä on erittäin voimakasta säteilyä. Mutta mikä on mielenkiintoista, tämä suihkun syntymekanismi on todella monimutkainen, eikä sitä vieläkään tänä päivänäkään täysin ymmärretä. Teille monille ehkä Esko Valtaja on tuttu. Hän on tutkinut nimenomaan tätä aihetta hyvin paljon. Eli näiden suihkujen syntyä ja havainnointia. Mutta mitä tässä tapahtuu, on tämä kertymäkiekon magneettikentät on tärkeitä, vinha pyöriminen ja sitten jonkunlainen prosessi, joka imee sitä energiaa tästä kiekosta ja jossain tapauksessa jopa suoraan siitä mustan aukon tapauksessa siitä, kun se kiertää sitä aika-avaruutta. Erilaisia malleja on olemassa, mutta ihan sellaista vakiintunutta käsitystä vielä ei ole siitä, miten nämä suihkut syntyy. No, sitten on toinen tapa mitata mustia aukkoja, tämä on niin kuin dynaaminen mallinnus. Eli joidenkin mustia aukkojen massoja voidaan päätellä sillä lailla, että katsotaan, miten tähdet kiertää sitä mustaa aukkoa. Eli jos meillä on joku kohde, joka on näkymätön,
mutta me voidaan mitata tähtien liikkeitä sen ympärillä, niin me voidaan päätellä, mikä on sisäänjäävä massan koko. Samalla lailla, jos me ei tiedetä auringon massaa, mutta me voidaan mitata planeettoja liikettä auringon ympäri, me tiedetään, millä etäisyydellä ne on, millä nopeudella ne liikkuu, me voidaan laskea, mikä on sisäänjäävä massa. Aivan yksinkertaista koulufysiikkaa, Newtonin laki. Ja nyt tässä on Linnunradan keskustassa oleva musta aukko, niin kuin Sagittarius A-tähti on tämä musta aukko. Se on tässä pisteessä, mitään ei näy, mutta nämä on tähtiä tässä ympärillä olevat pisteet. Ja näitä tähtiä nyt on havaittu 25 vuoden ajan. Ja tässä on nyt yksi erityinen tähti, joka on näiden tähtien lempitähti, se nimi on S2. Kun se kiertää tämä musta aukkoa periodilla, joka on 16,05 vuotta. Eli 16 vuoden radalla se käy se musta aukon lähellä. Ja lähimmillään se käy vain 17 valotunnin päässä. Eli katsotaan, mitä tämä nyt näyttää. Eli nämä on oikeita havaintoja. Tämä ei ole mitään mallinnosta. Siellä menee vuosi, siellä on se musta aukko, ja siellä liikkuu nämä tähdet. Ja pientä näette, että zoomattuna tämän uudestaan. Nämä on siis ESOn kaukoputkella Chilessä otettuja kuvia. Ja nyt te näette sen tähden, se tulee sieltä niin havaintoja, ja se menee hirveätä vauhtia ohi. Ihan samalla lailla, kun komeetta kiertää aurinkoa, tässä kiertää tähti pistettä. Ja nyt tässä on, voidaan laskea, että tuossa on näkymätön piste, sitä ei näy mitään, mutta se massa on 4 miljoonaa auringon massa. Eli mikä voi olla näkymätön pienessä tilassa ja olla 4 miljoonaa auringon massa? Ei mikään muu kuin musta aukko. Jos te katsotte tarkkaan tätä kuvaa, katsotaan tätä animaatio vaikka uudestaan, niin te huomaatte näitä vuosia, eli se lähiohitus, milloin se lähiohitus tapahtui, se tapahtui vuonna 2002. Se tulee nyt tässä uudestaan, lähiohitus. On 2002. Sieltä se tähti tulee, suorat havainnot ja menee ohi. No jos se lähiohitus tapahtuu 2002, milloin se tapahtuu seuraavan kerran? 2018. Ja tässä nyt on uudet havainnot. Viime kesältä julkaistu havainnot, paremmalla kaukoputkella. Tässä nyt ei vielä animaatiota, mutta tässä on siis laskettu, tämä vähän näkyy pienellä, mutta tässä on päivämääriä. Eli tässä on laskettu päivän tarkkuudella tämän tähden kiertymistä tämän mustan aukon ympärillä. Sitä pitää muistaa, että mitä tämä tarkoittaa. Tämä tarkoittaa, että tämä kohde on 25 000 valovuoden päässä meistä. Eli 25 000 vuotta sitten tämä tähti kiersi tuota mustaa aukkoa, ja me lasketaan päivien ja tuntien tarkkuudella sitä liikettä. Eli se on aika huimaava tarkkuus, mitä tässä voi pystyä tekemään. Laitteet on samoja, mutta ne on parantunut niin paljon, että me voidaan oikeasti nähdä nyt sitä liikettä. Tässä on nopeuden muutos. Ja se näette valtavan heilahduksen tässä radiaalisessa nopeudessa, silloin kun se ohittaa sen mustan aukon. Eli selvästikin nähdään tämä liike. Ja tässä nyt huomataan, että tämä tähti itse asiassa liikkuu lähimmillään noin 3% valon nopeudesta. Eli tässä on makroskooppinen kappale, joka on 3 auringon massaa, ja se liikkuu 0,03 kertaa valon nopeutta. Sen alle ei kannata jäädä. Siinä on todella paljon liike-energiaa. Mutta tämä on erittäin vankka todiste siitä, että mustia aukkoja on olemassa. Eli meillä ei ole mitään muuta selitystä tälle kuin musta aukko. Tunnen kaverin hyvin, Reinhard Genzel Münchenin yliopistosta. Hän odottelee Nobelin palkintoa joka vuosi. Vielä ei ole tullut, mutta tämä on Nobel-tasosta tutkimusta kyllä. Okei, mennään vielä eteenpäin. Olisi kysymys. Joo, kysy vaan. Onko näissä havaittu sitten minkälaisia poikkeamia verrattuna, sit vaikka just joku komenta kiertää jotain kappaletta, niin onko nämä yhtä luotettavia? No ei nämä ihan niin luotettavia ole sellaisia poikkeamia, mutta näistä lähinnä on testattu yleistä suhteellisuusteoriaa. Ja nämä havainnot on täydessä sopusuojennossa sen kanssa. Mutta ei nämä ihan yhtä tarkkoja kuin komettamittaukset aurinkokunnassa. Onko se iso yllätyksi? Toistaiseksi ei. Eli toistaiseksi yleinen suhteellisuusteoria selittää nämä tässä täsmälleen. Tämä muistaa, että 3% valonopeudesta, vaikka se on huima nopeus makroskooppiselle kohteelle, on tietenkin pientä vielä niin suhteellisuusteoreettisesti. Pian nähdään kohteita, jotka liikkuu paljon nopeammin. Mutta tästä voi mennä vielä vähän paremmaksi. Koska nyt tällä hetkellä on jopa käynnissä projektit, jossa yritetään suoraan ottaa valokuva mustasta aukosta. Eli nyt yritetään kuvata tämä Sagittarius A-tähteen musta aukkoa. Eli tässä on aika kovat tavoitteet. Valokuva, joka laittaisi, silloin kun se on valmis, jos se onnistuu, niin se tulee varmasti jokaisen sanomalehden etusivulla. Jopa Helsingin Sanomia, ainakin toivon niin. Eli mikä tässä on ideana? Tässä pitää yrittää ottaa tämä Linnunradan keskuksen mustan aukon varjo kuvata suoraan. Ja se tietenkin on hyvin pieni se kohde, se on hyvin kaukana. Se on 25 000 valovuotta. Ja se onnistuu ainoastaan, jos käytetään tekniikkaa nimeltä interferometria. Eli interferometriassa yhdistetään erilaisten radiokaukoputkien signaali, jotka on ympäri maapalloa. Eli meillä on kaukoputkia USA:ssa, Meksikossa, Euroopassa ja Etelämantereella. Ja kun kaikkien signaali yhdistetään, niin saadaan erotuskyky, joka vastaisi sitä, että olisi koko maapallon kokoinen kaukoputki. Eli valtavan tarkka laite. Mutta havainto on aika monimutkaista.
mutta sitä yritetään kuitenkin. Täällä on tämmöinen erittäin myyvä nimi, Event Horizon Telescope, eli tapahtumahorisonttikaukoputki. Se ei ole varsinaisesti mikään uusi kaukoputki, vaan se on yhdistelmä muista kaukoputkista, niin kuin interferometriä. Näitä havaintoja tehtiin pääsiäisenä viime vuonna ja toissa vuonna, mutta mitä ei ole vielä julkaistu. Ja ihmiset rupeavat vähän hermostumaan, että mikä ongelma on. Että havainnot on hyvin vaikeita, koska ne on, ei ole helppo niin kutsuttu redusoida. Mutta tässä nyt on kuva, miltä tämmöinen musta aukko näyttää Hollywoodin mielestä. Eli joku teistä on nähnyt elokuvan Interstellar, joka oli 4-5 vuotta sitten elokuvissa. Jos tässä on nyt kuva siitä elokuvasta, miltä musta aukon tulisi näyttää. Tämä ei ole ihan täysin realistinen, koska te huomaatte, että tämä on yhtä kirkas molemmin puolin. Ja jos tämä olisi pyörivä musta aukko, tässä pitäisi olla Doppler-siirtymä. Eli se puoli, joka tulee meitä kohti, olisi kirkkaampi, ja se puoli, joka etääntyy meistä, olisi himmeämpi. Tässä oli mukana Kip Thorne, nobelisti tekemässä tätä laskuja, ja hän tietenkin tietää tämän efektin. Ja hän selitti tätä elokuvan tekijöille, mutta hän vastasi, että ohjaaja vastasi, että kun Doppler-efekti hämmentäisi liikaa Amerikan kanssa, he eivät valmista vielä siihen. Eli sitä ei voitu laittaa siihen elokuvaan. Mutta tältä se oikeasti pitäisi näyttää. Eli tämä on tämmöinen realistisempi kuva siitä, miltä tämä kaukoputken pitäisi nähdä. Eli tämä on nyt se mustan aukon varjo tässä. Ja tämä on nyt sitä säteilyä, pientä kaasua, mitä on sen lähellä. Ja mikä pitäisi näkyä siinä kuvassa, toivon mukaan. Ja tässä nyt näkyy tämä erittäin selkeä tämä Doppler-siirtymä. Eli tämä puoli pyörii meitä kohti ja tuo toinen etääntyy meistä. Mitä koko luokkaa tässä kuvassa? No tässä kuva... Tämä on se horisontti, joo. Tässä on 4 miljoonaa auringonmassaa, eli tämä on, säde on 12 miljoonaa kilometriä, on tämä Schwarzschildin säde. Eli me liikutaan tässä, koko tämä homma on reilusti Merkuriuksen radan sisäpuolella, 25 000 valovuoden päässä. Eli tämä pitäisi näkyä. Ja toivottavasti saadaankin kuva pian. Koska tämä on nyt semmoinen, joku ei usko ennen kuin näkee kuvan. Niin silloin ei enää voi kiistellä siitä, onko musta taukot oikeasti olemassa. Okei, mutta tämmöistä nyt odotellaan. Tämä on siis simulaatio, ei ole mikään oikea kuva. Se olisi ollut jo lehdissä muuta. No nyt on toinen tapa. Tähän asti on puhuttu vain elektromagnetisesta säteilystä. Mutta koko tämän 2010-luvun, mun uran toiseksi tärkein tapahtuma tieteellisessä mielessä on gravitaatioaallot. Eli te olette varmaan kuullut gravitaatioaalloista. Nämä on havainnot, jotka vuonna 2015 tehtiin ensimmäistä kertaa näitähän gravitaatioaaltoja. Ja se oli itse asiassa tarkalleen 100 vuotta sen jälkeen, kun Einstein ennusti niitä olemassaoloon. Eli yleensä suhteellisuusteoria tuli 1915 ja 100 vuotta myöhemmin tehtiin sitten havainnot. Ja nämä laitteet, mä vaan mainitsen tässä, en kauhean paljon tule puhumaan näistä gravitaatioaallosta, mutta on tämmöisiä L-muotoinen laite, 4 kilometriä on nämä säteet tässä, ja se valo kulkee näissä maan alla tämmöisissä putkissa, ja silloin jos tulee joku gravitaatioaalto, joka häiritsee näitä putkien asemaa, niin se säteily enää interferoi, eli ei kumoa toisensa, koska ne putket on vähän eri pituisia. Tähän se niin kuin perustuu. Hyvin herkkä laite, ja toistaiseksi on noin puoli tusinaa havaintoa vahvistettu. Eli on nähty kahden mustan aukon törmäys gravitaatioaaloissa. Ja nyt on niin täysin kiistatonta, että nämä on mustia aukkoja, koska mikään muu kappale ei voi saada aikaiseksi tämmöistä signaalia. Eli meillä on kappaleita, joiden säteet on alle 100 kilometriä, massat on kymmeniä auringonmassoja ja ne liikkuu 80-90% valonnopeudella. Eli se ei voi olla mikään muu, ei voi olla tähtiä, ei voi olla neutronitähtiä, nämä on ihan varmasti mustia aukkoja. Ja ne syntyy vain, kun suuret massat liikkuvat lähellä valonnopeutta. Kaikkihan voi synnyttää gravitaatioaalto, jos haluaa, heiluttelkaa käsiä, siitä tulee gravitaatioaaltoja. Teho on varsin vähäistä, koska pitää olla iso massa. Maapallo hajottaa myös gravitaatioaaltoja, kun maapallo kiertää aurinkoa. Mutta gravitaatioaalto teho on 100 wattia, mikä maapallosta tulee, eli aika pieni teho. Eli gravitaatioaalot on erittäin, erittäin heikkoja. Mutta silti, kun riittävän isot massat liikkuu suurilla nopeuksilla, niin saadaan isoja efektejä aikaiseksi. Okei, sitten mennään tähän neljänteen aiheeseen, eli katsotaan vähän, miten nämä mustat aukot kasvaa ja kehittyy. Ja tärkein tapa mustan aukon massan kasvattamiseen on nimenomaan tämä kaasun lisääminen siihen. Eli kun mustat aukot kasvattaa massansa, kun ainetta putoaa niihin. Samalla myös yleensä tämä mustan aukon pyörimismäärä kasvaa, koska yleensä se kaasu on just tämmöisessä kertymäkiekossa, ja sieltä kun se kaasu tippuu sinne, niin se tulee aina samansuuntaisella pyörimismäärällä, jolloin se mustan aukon pyörimismäärä kasvaa. Eli useimmat mustat aukot maailmankaikkeudessa pyörii hyvin lähellä sitä teoreettista maksimilukua. Ja tähtimassalla mustilla aukoilla yleensä se tärkein materiaan lähde on joku toinen tähti, joka on siinä lähellä. Eli meillä on kaksoistähtijärjestelmä. Tämä tähti on alun perin ollut massiivisempi, se on kehittynyt nopeammin, räjähtänyt supernovana, jäljellä jäänyt musta aukko.
Ja nyt sen kaveri lähtee tässä paisumaan punaiseksi jättiläiseksi, ja sitten sitä massaa valuu tuonne tähteen, tänne mustaan aukkoon, ja näkyy hyvin kirkkaana. Pitää muistaa, että musta aukko, joka on yksinään maailmankaikkeuden avaruudessa, tyhjässä avaruudessa, se ei säteile millään lailla. Sellaista ei voi havaita mitenkään, paitsi kuin ehkä gravitaatiolinssi-ilmiöllä, mutta suoraan sitä ei voi havaita mitenkään. Eli kaikki tunnetut mustat aukot linnunradassa, joita tunnetaan ehkä tähtimassa siellä muutamia kymmeniä, ne on kaikki tämmöisissä kaksoistähtijärjestelmissä, jossa on toinen tavallinen tähti, josta putoaa ainetta tähän kohteeseen, ja se on hyvin kirkas röntgenalueella esimerkiksi. No, supermassilla mustilla aukoilla yleensä se tapa, että nämä pääsee kunnolla vauhtiin. Esimerkiksi linnunradan musta aukkohan erittäin inaktiivinen tällä hetkellä. Siellä ei tapahdu juuri mitään. Se johtuu siitä, että siellä ei ole mitään kaasua, joka voi syöttää sinne. Mutta jos joku kaasupilvi putoaisi sinne, niin sen kirkkaus voisi kasvaa vaikka tekijällä 1000 jopa miljoona hyvin lyhyessä ajassa. Ja se voisi olla hyvin kirkas. Ja itse asiassa on havaintoja, että esimerkiksi 1600-luvulla meidän musta aukko oli paljon kirkkaampi kuin tänä päivänä. Mistä me se tiedetään? Me tiedetään siitä, että 1600-luvulla on tapahtunut näitä tämmöisiä purkauksia siinä mustassa aukossa, ja nyt se valo heijastuu pilvistä, joka on 400 valoa vuotta toiseen suuntaan, takaisin meihin päin. Eli tällä tavalla voidaan niin kuin sen mustan aukon historiaa tutkimalla niitä pilviä, jotka on sen ympärillä. Eli aika mielenkiintoinen niin kutsuttu reflection-malli. Mutta mustat aukot herää eloon, kun ne saa kaasua. Ja yksi tapa saada mustat aukot eloon on törmättää niihin toinen musta aukko tai törmättää paljon kaasua. Ja ensin katsotaan, eli yksi tapa kasvattaa mustia aukkoja on tätä ainetta putoa niihin, ja toinen tapa on törmättää mustia aukkoja toisiinsa. Ja ensin katsotaan tässä tähtien massaisia mustia aukkojen törmäyksiä. Eli vuonna 2015, tämä on nyt se Nobel-julkaisu, tämä LIGO, eli tämä gravitaatioaalto-observatorio, havaitsi signaalin 0,2 sekunnin aikana, tämä gravitaatioaaltojen taajuus nousi 35 Hz 150. Ja nyt on tärkeää, että näitä laitteita on kaksi. Eli toinen on Washingtonin osavaltiossa, toinen on Louisianassa. Koska molemmissa täytyy näkyä sama signaali. Siis erotuksena tietenkin se aika, mikä valolla tai gravitaatioalueella kulkea se välimatka, koska ne kulkee valon nopeudella. Jos se näkyy vain yhdessä instrumentissa, niin sitä ei tarvitse uskoa. Se voi olla ihan mitä vaan. Mutta jos se näkyy molemmissa samanlainen signaali samaan aikaan, niin sitä voi ruveta luottamaan siihen jo. Ja mitä tässä tapahtuu? Signaali näkyy tässä hienosti. Tässä oli kyseessä kahden mustan aukon törmäys. 36 auringonmassaa ja 29 auringonmassaa. Etäisyys oli noin reilu miljardi valovuotta, 1,2 miljardia valovuotta, eli se tapahtui niin kauan sitten, mutta nyt tuli gravitaatioaalto meille. Itse asiassa tuli 2015, 14. päivä syyskuuta kello 11.30, kun jatko-opiskelija söi lounasta tietokoneen ääressä, niin tämä signaali tuli. Hän näki sen ensimmäisenä. Ja siellä itse asiassa oli sellainenkin tarina, että tämä konsortion johto testasi tutkijoita laittamalla tämmöisiä valesignaaleja systeemiin. Ja aluksi hän epäili, että tässä on taas tämmöinen valesignaali, kiusantekoa. Mutta sitten yhtäkkiä muutaman tunnin sisällä tuli johdolta viesti, että nyt ei ole kyse valesignaali, nyt on todellisuus. Eli ruvetaan odottelemaan Nobelin palkintoa pikkuhiljaa. Julkaisu pitää tehdä ensin tietenkin. Okei, uuden musta aukon massa oli 62 auringonmassaa, eli tämä erotus kolme auringonmassaa säteili pois gravitaatioaaltona. Ja hetken aikaa, hyvin lyhyen hetken ajan, tämä musta aukko törmäys tuotti 10 kertaa enemmän energiaa kuin koko muu maailmankaikkeus yhteensä. Eli aika valtava luminositeetti. Tietenkin erittäin lyhyt hetki, mutta energiantuotto on valtava sen lyhyen ajan, kun koko aikavaruus vääristelee tämän musta aukon törmäystä aikaa. Ja se havainto, mikä nähtiin siellä laitteessa, eli se suhteellinen poikkeama pituudessa on 10⁻²⁻, eli se on 10 000 osa protonin säteestä. Eli tällä tarkkuudella liikutaan nyt. Protonin säde on 10⁻⁰⁰ metriä. Tämä on tai siis 10 000 osa siitä. Eli erittäin pieniä poikkeamia toimii. Ja pitää muistaa, että tämä LIGO-laite rakennettiin 90-luvun alussa, ja silloin sanottiin Amerikan rahoittajille, että me ei tule näkemään mitään ainakaan kymmeniin vuosiin. Rahoittakaa meitä. Ja ne sanoivat, selvä, tähän me uskotaan. Eli siinä kesti melkein 25 vuotta, ennen kuin ne sai sen laitteen sille tasolle, että sillä pystyttiin näkemään jotain. Suomessa pitää, Suomen Akatemia toivoa tuloksia vuoden sisään. Eli Suomessa ei rahoiteta tällaisia projekteja, toisin kuin jossain muissa maissa. Ei mennä siihen. Okei. Katsotaan sitä, mitä supermassiivisten mustien aukkojen törmäyksessä tapahtuu. Tämä on aihe, mikä on hyvin lähellä meidän omaa tutkimusta. Ja itse me ollaan saatu Euroopan komissiolta tähän rahoitusta. Eli mitä tapahtuu, kun galaksit törmää, niin niitä ytimessä olevat mustat aukotkin lopulta sulautuvat yhteen tai törmäävät. Ja tämä tapahtuu nyt kolmivaiheista prosessin kautta. Meillä on aluksi jotain, mitä kutsutaan dynaamiseksi kitkaksi. Eli kun tämä musta aukko liikkuu täällä galaksissa, täällä näitä tähtiä on paljon,
niin tämä musta aukon taakse kerääntyy tämmöinen tähtitihentymä, koska painovoima siirtää niitä tähtiä tänne. Tämä tähtitihentymä hidastaa tätä mustan aukon liikettä. Eli se musta aukko putoaa pikkuhiljaa sinne galaksin keskustaan. Siis se ei missään nimessä, se musta aukko ei törmää tähtiin ja sen takia hidastu. Tämä on pelkästään painovoimasta johtuva efekti, eli millä tahansa tapahtuu tämä sama ilmiö. Ja tämä on verrallinen massapotenssiin 2, eli massiivinen kappale, niin kuin musta aukko, putoaa aika nopeasti sinne lähelle sitä keskustaa. No se ei vielä riitä. Sen pitää päästä lähemmäksi, ja sitten mitä rupeaa tapahtumaan, eli meillä on kaksoismusta aukko, niin se vuorovaikuttaa tähtien kanssa. Eli sen mustaan aukon lähelle tulee joku tähti, ja sitten se tähti saa valtavan nopeuden, sinkoutuu pois, ja vie energiaa sieltä kaksoismustalta aukolta, joka putoaa lähemmäksi. Eli sitä tulee sidotumpi. Eli nämä tähdet poistaa energiaa, koska niitä heitetään ulos 3 kappaleen reaktiossa. Ja lopulta, kun ne mustat aukot on hyvin lähellä toisiaan, niin tämä viimeinen silaus tulee gravitaatioaalloista. Mutta gravitaatioaallot on niin heikkoja, että niiden mustien aukkojen pitää päästä hyvin lähelle toisiaan nähden, alle valovuoden päähän toisistaan, ennen kuin tämä gravitaatioaallot on mitään merkitystä. Eli kun ne on kaukana toisistaan, niin gravitaatioaallot on niin heikkoja, että ne ei tee mitään. Eli hyvin pienellä etäisyyksillä gravitaatioaallot ajaa tämän energian pois, ja se lopulta nämä mustat aukot sulautuu yhteen. Ja Euroopan avaruusjärjestö on 2030-luvulla lähettämässä taivaalle laitteen nimeltä LISA, Laser Interferometry Space Antenna, jossa on tarkoitus havaita gravitaatioaaltoja avaruudesta. Eli se on kolmionmuotoinen satelliitti, eli siinä on 3 satelliittia kolmiomuodostelmassa. Niiden kannat, etäisyydet on 5 miljoonaa kilometriä toisistaan, ja etäisyyden tarkkuus on alle nanometri. Ja nämä lentää tämmöisessä muodostelmassa, ja sitten kun gravitaatioaaltoja tulee, niin näiden satelliittien keskenäiset etäisyydet muuttuu. Eli tämäkin on suhteellisen kunnianhimoinen projekti, jossa suomalaisten meidän omakin tutkimusryhmä on mukana. Ja sillä yritetään sitä havaita suoraan näiden supermassiivisten mustien aukkojen yhteensulautumista, eli gravitaatioaaltoja. Sillä maanpäällisellä laitteella tätä ei voi havaita, koska näiden gravitaatioaaltojen taajuus on niin paljon suurempi kuin mitä pystytään havaita maapallolta. No miksi mustat aukot on tärkeitä? Katsotaan yksi syy, miksi ne on tärkeitä. Eli tässä on tämmöinen lyhyt katsaus maailmankaikkeuden historiaan. Maailmankaikkeuden alkuräjähdys, sitten tapahtui tämä kosmisen mikrovalta-astesäteilyn synty, joka syntyi siitä, että ionisoituneet vetyatomit muodosti neutraalia vetyä, jolloin säteily pääsi pakoon, mutta se tarkoittaa sitä, että maailmankaikkeudessa oli hirveä määrä neutraalia vetyä, ja tarkoittaa myös sitä, että maailmankaikkeus oli läpinäkymätön. Jos on neutraalia vetyä, mitään ei voi nähdä, koska aina kun fotoni lähtee johonkin, se osuu vetyatomiin ja ionisoi sen. Eli se ei pääse mihinkään. Eli tänä päivänä maailmankaikkeuden kaikki vety on ionisoitunutta, sen takia me nähdään kauaksi. Jos maailmankaikkeus olisi täynnä neutraalia vetyä, me ei nähtäisi mihinkään. Meillä olisi tämmöinen vaippa meidän ympärillä. No, jotenkin tämä maailmankaikkeus piti reionisoida, ja siinä tärkeässä roolissa oli tähdet, tähtien säteily teki sitä, mutta myös mustat aukot oli tärkeässä roolissa, koska mustista aukosta tuli röntgensäteilyä, ja tämä röntgensäteily pystyy paljon paremmin penetroitumaan tämän kaasuun kuin näkyvä valo. Sillä on korkeampi energia, se pääsee syvemmälle ja pystyy ionisoimaan enemmän. Eli siinä on tärkeässä roolissa. Eli tämä mustien aukkojen kertymäkiekko energeettinen säteily yhdessä ensimmäisen tähtien säteilyn kanssa reionisoi tämän maailmankaikkeuden ja teki siitä sitten lopulta läpinäkyvän. Okei, nyt ollaan päästy jo viimeiseen aiheeseen. Ei vielä. Vielä on tämä mustien aukkojen vaikutus galaksien massoihin. Eli tärkeässä roolissa on myös se, eli tässä on mustien aukkojen massa ja galaksin massa. Tässä annetaan nopeusdispersio, mutta oleellisesti galaksien tähtimassa. Te huomaatte, että tässä on hyvin selkeä korrelaatio. Mitä massiivisempi galaksi, sitä massiivisempi musta aukko. Eli jostain syystä galaksi tietää, minkälainen musta aukko sen ytimessä on. Tai toisinpäin, musta aukko tietää, minkälainen galaksi sen ympärillä on. Eli jonkunlainen korrelaatio. Tämä on mielenkiintoista, pitää muistaa, että mustat aukot on hyvin pieniä. Ne dominoi painovoimakenttää vain 10 valovuoden sisällä. Miten ne voi tietää, mitä tapahtuu 100 000 valovuoden päässä? Eli jonkinlainen yhteys, kohtalon yhteys mustan aukon ja tähtien massojen välillä on. Ja selitys on siinä, että kun galaksit syntyy, niin kaasua putoaa näihin mustiin aukkoihin, sieltä tulee valtavasti säteilyä. Ja tämä aiheuttaa sen, että jos galaksi on liian, musta aukko on liian iso, niin se säteily sieltä mustan aukon ympäriltä puhaltaa kaasua pois, niin kutsuttu itseregulaatio, self-regulation. Ja tämä nyt säätelee galaksin kokoa. Eli mustat aukot on vastuussa oleellisesti siitä, kuinka isoja galakseja maailmankaikkeudessa voi syntyä. Eli ne asettaa ylärajan suurimmille galakseille, mitä maailmankaikkeudessa on. Eli erittäin tärkeässä roolissa. Eli galaksien syntyä ja kehitystä ei voida millään lailla selittää ilman näitä supermassiivisia mustia aukkoja. Ne on hyvin keskeisessä roolissa.
Okei, sitten vielä viimeinen aihe tähän ihan loppuun. Mitä tapahtuu tulevaisuudessa? Eli mikä on mustien aukkojen tulevaisuus? Ja tässä nyt pitää spekuloida vähän, eikä niin vähänkään, aika paljon. Eli jos mennään hyvin kaukaiseen tulevaisuuteen, tässä oli tämmöinen geenitteen tekevä kirja parikymmentä vuotta sitten, kun maailmankaikkeuden viisi epokkia, niin ideana on se, että täällä, jos mennään kauaksi tulevaisuuteen, maailmankaikkeuden ikä on noin 10-40-100 vuotta. Tämä on huima ikä. Pitää muistaa, että tällä hetkellä maailmankaikkeuden ikä on 10 vuotta. Niin silloin kaikki tähdet on ajat sitten kuolleet. Tähdet on tuhoutunut, ne on sammunut, niitä ei enää ole. Neutronin tähdet on sammunut, valkoiset kääpiöt on sammunut. Maailmankaikkeudessa ei enää mitään muuta jäljellä kuin mustia aukkoja, koska ne vielä kestää ja kestää. Ja silloin puhutaan, että ollaan tässä niin kutsuttu mustia aukkojen ajassa, jolloin mustat aukot on ainoat jäljellä olevat kappaleet maailmankaikkeudessa. Mutta tämä nyt on vähän vaikeaa tähän tarkka ennuste sen takia, että nykypäivänä me tiedetään, että maailmankaikkeuden laajeneminen on kiihtyvää. Ja tämä kiihtyvä laajeneminen voi aiheuttaa jotain muitakin ongelmia tässä välissä, kun päästään näin pitkälle. Eli ei ole täysin selvää, että tuleeko näin käymään. Mutta teoriassa siis mustat aukot ovat hyvin kestäviä kappaleita, eli ne voi olla hyvinkin kauan olemassa. Mutta nyt tulee se tärkein läpimurto, jonka viime vuoden edesmennyt kaveri teki, eli Stephen Hawking. Hän osoitti, että jopa mustat aukot eivät ole ikuisia. Ja tämä on se kuuluisa Hawkingin säteily, jonka hän 1974 laski ensimmäisenä maailmassa. Ja osoitti sen, että mustat aukot myös säteilee. Ja mikä se idea tässä on? Se idea on se, että kun mustat aukot, jotka oleellisesti on klassisia objekteja, yleinen suhteellisuusteoria ei ole kvanttimekaaninen teoria, se on klassista fysiikkaa. Se on laajennus Newtonin teoriaa, mutta se ei ole, siinä ei ole kvanttiefektejä mukana, siis yleisessä suhteellisuusteoriassa. Mutta jos otetaan kvanttiefektit mukaan, niin tyhjässä avaruudessa syntyy koko ajan näitä tämmöisiä hiukkas-anttihiukkaspareja. Ja jos niitä syntyy tässä musta aukon reunalla, niin on mahdollista, että se anttihiukkaspari putoaa tänne musta aukkoon, mutta sen vastainen kappale pääseekin pois. Ja silloin ikään näyttää niin kuin näin ulkoapäin siltä, kun se musta aukko säteilisi jotain, siis kvanttimekaanisesti. Klassisesti musta aukko ei voi koskaan säteillä, mutta kvanttimekaanisesti se voi. Mutta tämä säteily tietenkin on erittäin heikkoa, ja se on voimakkaasti verrannollista siihen mustan aukon kokoon. Eli mitä pienempi musta aukko on, sen nopeammin se tuhoutuu. Eli jos maailmankaikkeudessa syntyy tämmöisiä pieniä mustia aukkoja, joiden massat vastaisivat ehkä Mount Everestia, sanotaan, että tämmöinen teoria on olemassa. Jos semmoisia olisi syntynyt, ne höyrystyisi tällä hetkellä. Eli niillä kestisi 10 miljardia vuotta höyrystyä, ja nyt ne pamahtelisi tuolla jossain. Sellaista ei ole havaittu, eli tämmöisiä tuskin on syntynyt. Mutta tämmöisellä auringonmassaiselle mustalle aukolle, säteilyä ensinnäkään ei ole suoraan havaittu. Ja se syy on tietenkin, tämä on se syy, minkä takia Stephen Hawkingilla ei ole Nobelin palkintoa. Hän on tämän teoreettisesti laskenut, ennustanut, ja kaikki maailman fyysikot on samaa mieltä, että tämä on varmasti, tai no sanotaan käytännössä varmasti totta. Mutta havaittuhan tätä ei ole. Eli se ei riitä Nobel-komitealle perusteluksi. Tietenkin tämä on erimmäisen heikko. Eli muutama aurinkomassa mustan aukon lämpötila, niin kuin se tuli lämpötila, mustalla aukolla voi olla lämpötilakin, koska jos se säteilee, sillä täytyy olla lämpötila. Ja myös entropia. Niin se on vain noin asteen miljoonasosan päässä absoluuttisesta nollapisteestä. Eli miljoonasosa aste. Pitää muistaa, että kosminen mikroaltausta säteily on 2,7 aste kelviniä. Eli suoranaista superhellettä verrattuna miljoonasosa asteeseen. Eli erittäin kuuma. Ja voidaan myös laskea, että jos yhden aurinkomassainen musta aukko, sen pitäisi odottaa 10-64 vuotta, ennen kuin se höyrystyisi Hawkingin säteilyn avulla. Eli aika kauan. Ja tällä hetkellä tämä tietenkin edellyttää sitä, että se musta aukko ei kasvaisi siinä välillä yhtään. Eli ei saisi lisää massaa. Mutta hyvin pitkässä juoksussa tämä on se tulevaisuus, mitä mustille aukolle tapahtuu myös. Eli nekin tulee, jos mitään muuta yllättävää ei tapahdu, lopulta myös höyrystymään tämän Hawkingin säteilyn takia. Ja ne on lähes ikuisia, mutta ei ihan. Okei, nyt tässä on jo vähän reilu tunti vedetty, niin on ihan ehkä hyvä vetää. Eikä tässä vielä lopuksi tämä vähän mustia aukkojen tutkimus Helsingissä. Joo, mä ihan lyhyesti puhun tästä, mitä me tehdään Helsingissä. Eli me ollaan keskittynyt tutkimaan nimenomaan supermassaisten mustien aukkojen syntyä ja kehitystä. Meillä on tämmöinen uusi simulaatiokoodikin, millä voi hienosti mallintaa mustien aukkojen dynamiikkaa tällä galaksien ytimissä. Tähän on saatu sitä EU-rahaa. Ja mitä tapahtuu, kun galaksit törmäilee? Tässä on tämmöinen jatko-opiskelijan tekemä simulaatio. Tässä on kahden linnunratatyyppisen galaksin törmäys. Siellä on supertietokoneella laskettu, ei nyt kovin kauan, ehkä viikko pari, niin saadaan tällainen animaatio tehtyä siitä, miten tämä kaasu, pimeä aine ja tähdet liikkuu
Ja sitten lopuksi tutkitaan myös, miten mustiaukkoja voidaan suoraan havaita. Mä näytin sen kaaviokuvan, miltä se näyttää. Ja tässä nyt on kuva, miltä tämä näyttäisi, kun toinen musta aukko menee toisen musta aukon editse. Ja tässä nähdään tämmöinen gravitaatiolinssi-ilmiö, miten tuo kertymäkiekolle käy. Mutta jos on kiinnostusta, voit tulla kysymään multa tai käydä täällä mun kotisivulla. Siellä on varsin seikkaperäisesti selitetty nämä meidän tutkimuspääideat. Tietenkin ne varsinainen tutkimus löytyy julkaisuista ja ne on suht teknisiä, mutta ne pääideat löytyy sieltä kotisivulta myös. Okei, mitä nyt tänään opittiin? Toivottavasti jotain jäi mieleen. Eli mitä mustat aukot on? Tärkein asia ensin. Äärimmäisen tiheitä, aika-avaruuden massakeskittymiä, ja niitä ominaisuuksia voidaan kuvata vain näillä kolmella suurella. Mitä mustilla aukolla voi olla? Ne voi olla massa, niillä voi olla pyörimismäärä, niillä voi olla varaus. Eli vaikka mustat aukot on kiehtovia, niin ne on loppujen lopuksi äärimmäisen yksinkertaisia kappaleita. Jos vertaa tähtiin tai puhumattakaan planeettoihin, jotka on todella monimutkaisia. Ei, maata ei voi kuvata kolmella suurella. Maapallolla on aika paljon muutakin kuin pelkästään nämä asiat. Siinä on paljon muitakin ominaisuuksia. Minkälaisia mustia aukkoja maailmankaikkeudessa on? Tähtien massaisia, supermassiivisia, niitä on varmasti, ja sitten myös näitä keskikokoisia mustia aukkoja. Ja mustat aukot yksinkertaisesti syntyy, kun ainetta puristetaan äärimmäisen pieneen kokoon. Eli mustia aukkoja syntyy tähtien romahduksissa, ja sitten voi syntyä myös näistä kaasupilvien romahduksissa tietyissä olosuhteissa. Ja näitä mustia aukkoja ympäröinä kertymäkiekot, ja ne tuottaa valtavan paljon energiaa. Muistakaa myös, mikä on tehokkain tapa tuottaa energiaa maailmankaikkeudessa. Ei ole tähdet, vaan mustat aukot, mustia aukkojen kertymäkiekot. Tehokkuus on kertaluokkia parempi kuin tähtien energiantuotto. Eli jopa 42% parhaimmillaan, tyypillisesti 10%. Siksi näitä mustia aukkoja voidaan havaita, koska ne on hyvin kirkkaita. Kertymäkiekot on kirkkaita. Ja voidaan myös havaita niistä tähtien liikkeiden avulla, mistä oli puhettakin. Eli sillä nähdään suoraan sisään jäävä massa. Ja lopulta nyt gravitaatioaallot. Nämä gravitaatioaallot on todella iso juttu. Tämä on vähän sama kuin sähkön keksiminen 200 vuotta sitten. Eli tämä tulee mullistamaan kokonaan luonnontieteet. Eli erittäin iso edistysaskel. Eli ei ole ihmekään, että tästä puhutaan paljon. Mustat aukot kasvattavat massaansa, kun ainetta putoaa niihin, ja myös törmäysten kautta. Törmäyksiä tapahtuu. Ja ne on varsin yleisiä, varsinkin nämä supermassiivisilla mustilla aukolla. Kun galaksit törmää, niin myös mustat aukot törmää. Pitää muistaa, että galaksien väliset törmäykset, esimerkiksi Linnunrata tulee törmäämään Andromeda-galaksiin, ei huomenna, ei ylihuomenna, vaan 4 miljardin vuoden päästä. Ja silloin törmää myös nämä mustat aukot keskenään. Ja mustilla aukolla on hyvin tärkeä rooli galaksien synnyssä ja kehityksessä. Ja lopuksi ehkä pitää muistaa, että vaikka mustat aukot on kiehtovia ja tärkeitä kappaleita, edes ne ei ole ikuisia, vaan lopulta nekin höyrystyvät tämän Hawkingin säteilyn kautta. Toki aikaskaalat on valtavan pitkiä, 10-60 vuotta. Silloin mustat aukotkin katoaa. Sitä ennen ehtii tapahtua paljon muutakin. Eli ne elää lähes ikuisuuden ikäisiksi, mutta ei ihan. Okei, kiitoksia. Lopetan tähän. Tuo varmaan aika kysymyksiinkin. Sieltä heti, joo. Tuossa on näistä gravitaatioaaltohavainnoista. Joo. Ja nehän tähän tapahtui tällä tavattoman suurella interferometrillä. Niin. Saadaanko niistä niin kuin suuntainformaatiota? No, sen takia niitä tarvitaan.